Tervetuloa tänne Jalasjärvelle, MTY Vuorella tilalle kuivuripäiville, ja tilan nuori isäntä Tuomas kertoo meille tänään vähän kuivurista, mitä te olette valinnut, ja kerrotko vähän teidän tilasta ja tilan nykytilasta ja historiasta? Kyllä, tosiaan terve vaan, Tuomas Pennala, ja tosiaan maatalousyhtymä Vuorelan tilalla ollaan tässä Kurikan Jalasjärvellä, ja meillä on maidontuotantotila, missä on myöskin aktiivista kasvinviljelyä ja merkittävää metsätaloutta. Ja tosiaan tehtiin kuiva investointi vuonna 2019, ja tilan historiasta sen verran, että mä oon nyt puolisoni Maijun kanssa niin tilan 11 isäntäparia. Tosiaan juuret ulottuu tuonne 1700-luvulle asti tällä tilalla saman suvun hallussa ollut siitä lähtien. Ja nyt sitten tosiaan aletaan keskittyä tähän viljanviljelyyn ja sen kehittämiseen sitten ja aktiiviseen metsätalouteen. No niin, mennäänkö katsoa sisälle, miltä näyttää, ja esittelet meille vähän kuivuria? Joo, mennään vaan. Te olette, Tuomas, valinnut tähän Ultima-ohjauskeskukseen, niin kerrotko siitä vähän lisää? Kyllä, eli tosiaan valittiin tämä Antti-teollisuuden Ultima-järjestelmä, ja tosiaan ajateltiin sitä etähallinnan mahdollisuutta siinä, että tavallisella keskuksella pitäisi sitten olla tässä kuivailla aina jonkun sitten vahtimassa enemmän, että tämä etähallinta mahdollistaa sen, että myös puimurikuski voi itse pellolta käsin seurata sitä kuivausprosessia ja tehdä tarvittavia muutoksia sitten tähän kuivausprosessiin. Ja tosiaan tämä jatkuva erätoiminto oli myöskin meillä sitten siinä yksi asia, mitä haluttiin, että pystytään koko tosiaan paletti tekemään automaatilla, eli kuivaajan täyttö, kuivaus ja sitten tyhjennys siiloon kiinteällä putkistoilla. Eli teillä on moottorikäyttöiset jakajat yläkerrassa. Kyllä. Ja tosiaan tuo automaattinen kosteuden mittausjärjestelmä on myöskin havaittu hyväksi, että sillä pystytään myöskin seuraamaan sen viljan kosteuden kehittymistä, ja sitä voidaan vähentää ylikuivausta. Miten se eräkirjanpito, käytättekö sitä? Kyllä, myöskin ollaan seurattu sitä tosiaan Ultiman eräkirjanpitoa tässä vuosien varrella, että sinne tulee sitten ne kaikki erät tallentuu, kuivauserät automaattisesti tuohon pilveen, että se on ollut kyllä hyvä, että säästää sitä ruutupaperia sitten jonkun verran. Tulevaisuutta, kyllä. No niin, Tuomas, tultiin tänne yläkertaan, ja teillä on tämä alipaineinen Antti-kuivuri, ja tosi siistiä näyttää olevan, ja kerrotko vähän lisää täältä näitä. Ilmeisesti tämä on kuustia jakajat moottorikäyttöiset ainakin. Ja kyllä, joo, eli tosiaan moottoroitu 3-tien jakaja tuolla aivan ylimpänä tuolla elevaattorin päässä, eli elevaattori on tuo Antin E-100 tonnin elevaattori, ja se tuo jyvää tuonne ylös, ja sitten tosiaan on kaksi moottoroitua 6-tien jakajaa, ja sieltä kiinteät putket näihin viljasiiloihin sitten, ja tosiaan elevaattorissa on oma pölynpoistonsa, mikä on hyvä, tekee myöskin tätä siisteyttä siihen viljaan ja tehostaa sen laatua. Ja tosiaan nämä siilot on 600 hehtolitrasia, eli yhteensä varastotilaa on semmoinen 9,5 kuutio. Imurit on 7,5 kilowattisia alipaineimureita, eli ne imee tuolta pannulta sitten. Eli teillä on alipaineinen kuivuri? Alipaineinen kuivuri tosiaan, ja biouni tuolla. Jokaisessa siilossa teillä näyttää olevan myöskin anturit, että näette milloin siilo tulee täyteen. Kyllä, eli tosiaan jokaisessa siilossa on oma täyttöanturinsa, ja tuolla kuivauskaapin päällä on oma anturinsa, eli se sitten pysäyttää tosiaan elevaattorin tai sitten vaihtaa siiloa seuraavaan siiloon, kun vanha siilo täyttyy. Eli tämä automaatio siirtää viljan toiseen siiloon, jos siilo täyttyy? Kyllä, anturin avulla. Kyllä, että se on tosi hyvä sitten systeemi, että sitä ei tarvitse niin kuin valvoa sitten ihan koko aikaa, ja siihen on voinut luottaa tosi hyvin. Teillä on turvallisen näköiset tasot tuolla ylhäällä elevaattorissa. Kyllä, tosiaan, että haluttiin tosiaan rakentaa tänne katon alle
alle tosiaan nämä systeemit, että se tekee tosiaan tätä työturvallisuutta ja tosiaan nämä huollot onnistuu kätevästi, että tuolla on noita tasoja jätetty sitten, että elevaattorin rasvaaminen ja muut huoltotoimenpiteet on mukavampi tehdä täällä katon alla. Niin. Ja hyvät portaat, että jossain kohtaa vähän vanhentaan tässä näin, niin on helppo kävellä tuonne ylös. Kyllä, kyllä sekin on siinä mietinnässä ollut. Nyt ollaan täällä ihan huipua. Saatko arvioida, kuinka korkealla ollaan? Tässä on elevaattorin korkeus, on se pikkusen alta 22 metriä. Eli onko tuo katonaari ja sitten on sellainen 24 metrin korkeudessa sitten maanpinnalta. Ja kyllä tosiaan tätä kautta se vilja sitten kiertää. Ja on havaittu tehokkaaksi tuo elevaattori myöskin. Että hyvin teho riittää kyllä. Teho on se, mitä tehtaat on luvattu? Kyllä. Miten se olette rakentanut itse tätä kuivuria vai onko te on asennusporukka täällä vai? Tehtiin niin kuin maanrakennustyöt itse ja tosiaan sitten oli tosiaan rakennusurakoitsija hoiti sitten lopun työstä. Katoin tässä näin, että on kuivuris vaaka myöskin. Käytättekö? Kyllä, sitä tosiaan käytetään ja se on hyvä, että nyt saadaan sitten tarkkaa tietoa siitä, että paljonko satoa tulee ja mistä sitä tulee ja saadaan sitä myyntiin menevää viljaa sitten myöskin haarukoitua paremmin. Kyllä se on nähty hyödyllisenä varusteena sitten myöskin noille ostajille sitten, että saadaan punnittua sitä. Tässä on ilmeisesti tämä viljan kosteusanturi. Kyllä. Joo, eli se on tosiaan tuon jatkuva toiminen kosteusanturi, mikä mittaa viljan sähköjohtavuutta ja se tieto näkyy tosiaan tuolla ultimassa koko ajan, että missä vaiheessa mennään sitten. Katkaiseeko tämä kuivauksen tämä? Kyllä, eli siinä on myöskin se, että saa valittua tuolta, että se kuivaus katkee tämän kosteusanturin ja sitten myöskin tuon poistoilman lämpötilan mukaan. Eli voi käyttää jompaa kumpaa, mutta myöskin kumpaakin siinä. Ollaan käytetty kumpaakin sitten, että saadaan sitä tarkkuutta siihen viljan haluttuun kosteusprosenttiin sitten. Kiitos kuivuripäivistä Vuorenmaan tilalle ja hyviä toukotöitä.